Tervetuloa Gigantti Pregamen pariin. Pelikans kohtaa tänään Iskuareenalla Lukon. Pregamessa tänään päävalmentaja Petri Matikainen sekä kulttipelaaja Taavi Vartiainen. Petu, tiistaina Helsingissä käytiin vähän niin kuin luokkaretkellä. Ei oikein tuliaisina ollut kuin Jonne Jantusen ensimmäinen liigamaali. No joo, niin siinä vähän kävi. Että tietysti siinä oli paljon hyvääkin, mutta semmoinen jäähymäärä ja alivoiman köykäisyys niin kuin tietyllä tavalla tappoi meidän niin kuin meiningin siihen, että ihanhan me ei siihen oltu tyytyväisiä niin kuin noin henkisestikään, että meiltä puuttuu vähän rohkeutta siellä. Mutta se siitä, nyt ollaan 2 päivää harjoiteltu ja hyvin ollaan tehtykin hommia tuossa taas, yritetään palata voittojen tielle. Mitä asioita on painotettu nyt tällä viikolla ja ehkä jo tauon aikana? No kyllä me tuota peliä ollaan vähän käyty. Tässä on uusia jätkiä paljon tullut taas mukaan, että 3 loukkaantunutta veteraanijätkää mukaan ja sitten on nuoriso-osastoa tuossa, että niitä on pakko käydä läpi niin hyökkäystä kuin puolustusta. Ja muutenkin ollaan niinku kyllä ajettu konetta tuossa harjoituksessa jonkun verran, että saadaan niinku se vahvuus, mikä meillä on hyvä, niin silloin parhaimpana päivänä, että meidän pitää pystyä liikkumaan. Et me ollaan harjoiteltu ja niinhän me harjoiteltiin viime vuonna ja tänä vuonnakin, että me ollaan niinku myöskin kauden aikana harjoitella, että me ei pelkästään niinku hifistellä jalkoja, vaan tehdään töitä, että jätkät kehittyy. Severi Lahtinen nähdään tänään ilmeisesti Kangasniemen ja Siikosen kanssa sekä sitten mielenkiintoinen kokeilu. Jesse Saarinen, Lahden oma Raymond Burk, pelaa pakkina. Jeppe on pakkipulaa pikkusen tuossa on, mutta Jeppe on sisässä ja Rekosen kanssa siellä pakkiparina vetää, että Jepen kyky luistella takaperin ja liikkuu ja pelata, niin ei sillä ole mitään merkitystä. Että mä uskon, että Jeppe tulee pelaa hyvän pelin tänään Bobby Orina. Taavi Vartiainen, sulla on faneja Suomen rajojen ulkopuolella, nimittäin viime kotipelissä täällä oli 4 kaveria Norjasta, Vartiainen pelipaidat päällä. Kerros vähän tästä. No ei, kesällä tavattiin Brysselissä Kansanrosin keikalla ja jätkä tuhkasi tulla katsomaan peliä. Ja nyt ne tuli sitten ja oli tosi hieno kokemus itselle ja hieno kokemus myös jälkeenpäin kuultuna niin heille myös. Että kehu tota organisaatio ja tapaa järjestää matsia Suomen kiekkotasoa tosi paljon. Että ei ole Norjassa kuulemma ihan sama meininki vielä. Se oli pari kaveria ensimmäistä kertaa elämässään jääkiekkopelissä. Sovittako jo tulevasta? Nähdäänkö norjalaiset tällä kaudella vielä Iskuareenalla kenties keveemmällä? No keväällä. Sanoin, että jos kumpleijareihin mennään, niin silloin tulee katsoa uudestaan. Että sinnehän on mentävä, niin saadaan jätkät uudestaan katsoa. Tänään vastassa Lukko. Pistätkö tuohon ensimmäiseen erään muutaman mojovan taklauksen, että saadaan porukka oikein kunnolla hereille täällä Iskuareenalla? Paikka on, niin mä vedän yli. Saadaan toi fani katsomaan ja muutkin katsomaan, että ne hereilee, oma penkki hereillä, niin siitä se lähtee taas. Tänään Pelikans Lukko tulee katsomaan, kun Taavi Vartiainen herättelee Iskuareenan mahtavaan lentoon.